Radio. Stadio São Paulo, Napoli. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen, jossa Afrikan leijonat Kamerun kohtaa latinalaisen Amerikan länsirannikon ylpeyden Kolumbian. Ja nämä, eli suomeksi tietysti on Kolumbiasta kyse. Tervetuloa mukaan siis suoraan lähetykseen nyt tänään ja hyvää juhannusta kaikille. Vietämme Luxemburgin kansallispäivää ja tietysti kaikki ovat kovasti, ainakin jos ei raudan syöjiä, niin raudan tuottajia. Sehän on maailman suurin asukasta kohti oleva raudan tuottaja maa. Numerot 0-0, kun peli lähtee käyntiin täällä. Ja maalissa pelaa René Higuita Kolumbiasta, kun puhutaan ensin tämä Corredor de Colombia. Sitten puolustuslinjaa Luis Herrera, Andrés Escobar, Luis Carlo Perea, Gilardo Gomez ja keskikenttä Leonel de Jesus Alvarez, Carlos Alberto Valderrama, Luis Alfonso Fajardo ja sitten Gabriel Jaime Gomez ja kärkimiehet, jotka ovat Carlos Enrique Estrada ja Freddy taiteilija nimeltään oikealta nimeltä Fernando Rincón. Afrikan leijonien maalissa pelaa sankari jo 8 vuoden takaa. Hän on Nkono. Sitten puolustuslinjassa Emmanuel Baboang. Keskellä pelaa liberoa Thomas Andip. Sitten oikealla Eta Tatu. Keskikentällä pelaavat Perfan Ebele, Emil Ambou. Ja oikealla pelaa uutena miehenä mukaan tullut Jules Onana. Ja maalivahti onkin nyt tosi pitkällä. Nkono on aivan kulmalipun tuntumassa, kosketti kädellä ja potkaisee sitten suoraan yleisölle pallon. Ylhäällä heillä ovat Luis Amfede, Juril, Makanaki ja Kana Bivik. Vain toinen Bivikin kaksoisveljeksistä on siis kentällä. Nämähän ovat lähinnä ranskalaisia. Kaiken kaikkiaan täällä pelaa 42 Ranskassa pelaavaa ammattilaispelaajaa tässä turnauksessa, niin että ei mitään hätää. 70 näihin kisoihin osallistuvaa pelaajaa pelaa Italiassa ammattilaisena, ettei siinäkään mitään hätää. Sen sijaan Kolumbiassa on vain yksi mies, joka pelaa ammattilaisena Euroopassa. Tämä valkaistu kultakutri Carlos Alberto Valderrama, joka pelaa Montpellierissä Ranskassa. Hänkin on lähtöisin kyllä tietysti kotimaasta pelannut kaikki karsintaottelut, käynyt pelaamassa nimenomaan silloin, kun pelataan Bogotassa, ottelut Bogotan stadionilla. Nyt on kaksi vahvaa joukkuetta vastakkain, joiden taidot ehkä eivät ole parhaat mahdolliset. Etelä-amerikkalaiset pelaavat hidastettua keskikenttäpeliä. Heillä on vain yksi varsinainen kärki, joka on Carlos Enrique Estrada. Mutta oman Bivik on myöskin afrikkalaisilla, joten tiedä häntä, miten tässä käy sitten. Koko joukkue hyökkää uudestaan. Nyt on peliä käyty, kun panin pelikellon käyntiin. 3 minuuttia, peli 0-0, kun Kamerun Kolumbia. Kuuntelette suoraa lähetystä tässä ottelussa. Ja sopivan tilaisuuden tullen sanon näiden miesten sitten seuroja tai jotain muuta. Maalivahti Nkono heittää oikealla kädellä Hyliolan heiton vasemmalle, jossa on ilmeisesti Mabong. En ole aikaisemmin nähnyt Mabongia, ei ole Ebele. Ebele vasemmalle ja sitten pallo tavoitellen keskellä Ambou. Ambou kuitenkin ylös ja pallo tulee suoraan Andreas Escobarille. Escobar raudanlujaa, libero pistää pallon keskelle ja nyt tulevat kolumbialaiset koko keltaisessa, punaisessa ja sinisissä housuissaan. Kamerunilla maansalipun värit keltaista lukuun ottamatta, heillähän on vihreä paita, punaiset housut ja vihreät sukat. Jälleen Kamerunin miehille pallo, jotka lähtevät hyökkäämään. Maahan on kaksikielinen, kuitenkin enemmistö on ranskankielisiä, jos nyt sitten jätetään nämä eri afrikaansien murteet, tai puhutaanko siellä swahilia, sitä en pysty sanomaan, koska en ole paikkakunnalla koskaan vierailut, mutta eihän sitä tiedä koskaan, jos voisi hyvässäkään olla. Numerot ovat siis tässä ottelussa 0-0, ja tästä voisi sanoa, että etukäteen tietysti Kolumbian jatkoon pääsy oli melkoinen yllätys. Kiitos tasapelin Saksan liittotasavaltaa vastaan. Ja sitten Mabong, joka pelaakin oikealla. Ilmeisesti Zylonana on toisella puolella. Nkono ottaa pallon. Tämä pitkäraajainen tumma hämähäkki raajainen mies antaa eteenpäin. Ja sitten pallo keskelle, jossa on
puolustaja ja Kanabivik yllättävän alhaalla, Kanabivik kuudelleen ja sitten potku keskelle, joka menee suoraan kuitenkin puolustavan Gilardo Gomezin päähän. Afrikkalaishyökkäys tulee oikealta ja siinä tulee Makanaki. Hän on tuollainen lyhyt vanttera, jolla on erittäin hieno kampaus. Olen kuullut, että tuollaisen kampauksen tekemiseen menee useita päiviä ja täytyy olla melkoiset niskan alustat, että pystyy nukkumaan. Raja heitto vasemmalta, josta nousee sitten hyökkäykseen Gabriel Gomez. Siis täällä on Gilardo ja Gabriel, nämä kaksi arkkienkelistähän muistetaan tietysti tuo Gabriel vasemmalla, vasen laitapuolustaja on Gilarmo. Ja keskellä sitten hyökkäyks Andreas Escobar, yönmusta mies, ei nyt yönmusta, se yönmusta mies on numerolla 7 Carlos Enrique Estrada. Olen hieman sotkenut näitä sen takia, että Arnaldo Igarran oli nimenomaan se mies keskikenttäpelaaja, joka teki paljon karsinoissa maaleja, mutta hän ei ole mahtunut avauskokoonpanoon. Ja sitten Carlos Enrique Estrada jää pois. Hän on puhdasverinen neekeri. Täytyy muistaa, että Etelä-Amerikassa on kolmenlaisia ihmisrotua. On puhtaasti valkoihoisia. Sitten on näitä Euroopasta tulleita latinoja. Ja heitä ehkä puhtaimmillaan Argentiinassa, kun Kolumbia hyökkää 0-0 tilanteessa. Sitten on tietysti mestitsit, jotka ovat valkoisten ja intiaanien sekoitusta sekä intiaanit tietysti. Sitten on jonkin verran myöskin samboja, eli neekereitten ja intiaanien. Ja sitten tulee Escobarille paikka, ja ei Escobarille, vaan Estradalle. Ja hän ampuu suoraan maalivahti Anconolle, joka ottaa ensin pallo sylissään yleisön aplodit vastaan heilauttelemalla. Eli tämä niin sanotusti suomen kielellä kyllä huonosti esitetty tuuletus. Toisin sanoen käsi korkealle ja heiluttaa sen. Nyt ei ole aivan aatutervehdys, mutta ei paljon puutu. Ja sitten pitkälle tumma mies on vastaanottamassa Luis Carlo Perea. Perea on yön musta mies myöskin. Hän on neekeri melkoisella varmuudella. René Igita on vanha hyökkäjä. Hän on rangaistuspotkuspesialisti. Sen hän näitte Helsingin Olympiastadionilla Kolumbian voittaessa Suomen 3-1. Silloin René ampui rankkarista maalin. Hän tämän homman kyllä osaa. Carlos Valderrama. Carlos Alberto Valderrama. Hitahko. Hän on hidas pelaaja, mutta pallo varma saa käsittelyssä, yrittää läpi, menettää keskikentällä. Kamerun on vahva. Pallo keskelle 0-0. Numerot tässä ottelussa, kun on pelattu 7.43. Kuuntelette suoraa lähetystä nyt täältä aurinkoiselta Napolin stadionilta. Toivottavasti juhannus on yhtä kaunis kuin täälläkin. 30 lämpöä. Kellohan on täällä tuntia vähemmän, mutta ei se sitä estä. Ja tämähän on oikein kummisetien luvattu kaupunki, kuten varmasti tiedetään. Ei yksinomaan Palermo, vaan myöskin täältä voi sitten naapuriradio ottaa vähän oppia. Täällä kummisedät ovat ostaneet katsomon lähes tyhjilleen. Nyt kun ei Italia pelaa, täällä on todella vähän väkeä. Latinalaisen Amerikan miehet kantavat hyvin hitaasti kortensa kekoon. Gilardo Gomez antaa takaisin ja sitten pallo tulee Andres Escobarille. Pallo keskelle, numero 14 on Leonel de Jesus Alvarez. Alvarez pallo vasemmalle, laitapuolustaja Gomez, Gabriel Gomez. Ja sitten Andreas Escobar. Ja nämä todellakin ovat Gomez, sillä he ääntävät erittäin voimakkaana R-t ja S-t. Ja Z-kirjainta ei tunneta latinalaisessa Amerikassa, varsinkaan länsirannikolla. Se ei ole mikään Gomez eikä mitään muuta hienoa, vaan siinä todellakin on selvät vahvat äänteet. Pallo rajalta yli ja Afrikan leijonat lähtevät hyökkäämään. Ehkä vähän yhtenäisempi peli, rajaheitto, jonka heittää Tatu. Tatu antaa takaisin alakertaan, sitten löysähkö eteenpäin. Se menee laitapuolustaja Gabriel Gomezille, Gomez jälleen takaisin. Ja nyt ottaa sitten täysin valkoihoinen mies Andres Escobar. Escobar, täällähän pelataan nimenomaan kahden liberon hyökkäystä. Andreas Escobar ja Luis Carlo Perea ovat ne takimmaiset miehet nimenomaan liberona. Ja he pelaavat silloin, kun hyökätään kahden miehen liberoa. Ja nyt tulee sitten läpipusku, mutta maalivahti Anconu saa pallon. Ja hyvin puolustavat kyllä Afrikan leijonat. Thomas antaa pallon keskelle, jossa sen ottaa Emil Ambou. Ambou tai
Mbou antaa pallon eteenpäin ja Kamerunin miehet todellakin hyökkäävät. Ehkä heidän nimensä tuntuvat vähän hassuilta, mutta olen kyllä Kamerunin lähetystömieheltä käynyt nämä hyvin tarkkaan läpi siitä syystä, että on hassua puhua suurin piirtein niin kuin kirjoitetaan, jos ihmisten nimet todella lausutaan. Esimerkiksi ensimmäiset M ja N kirjaimet nimenomaan lausutaan, eikä ne ole suinkaan mykkiä, onhan kohteliasta yrittää edes sanoa oikein. Jonkinlaista ranskan pohjaa ääntämistä nämä ovat, tosin L'accent aigu on sitten viimeisen kirjaimen päälle. Nimenomaan paino nimissä on viimeisellä tavulla. Carlos Valderrama ei saa otetta palloon, vaan Kamerunin miehet pelaavat itse taaksepäin. Njip antaa Nkonolle ja maalivahti Nkono ottaa pallon käsinsä. Hän on muun ainut mies, joka pelaa vanhaan malliin verkkarihousuissa, mutta ei nyt ole sentään punttipöksyt. Eikä ole tuollaiset ihonmyötäiset liimanauhatkaan, kyllä ne ovat ihan malli Afrik. Ja sitten pallo vasemmalle ja nyt nousevat jälleen. Siellä pitäisi olla Eppele. Eppele antaa takaisin Nkonolle maalivahdille, joka pelaa harvinaisella numerolla 16. Mkono on pallon kanssa, levittelee käsiään kuin selkälokki siipiään, heittää sitten oikean käden yliolan koukulla suorastaan Tattuulle. Käsien väli on suurin piirtein sama kuin Impo Järvisellä, eli se on todellakin hirveän paljon. Impohan tuli jo 40-luvulla kuuluisaksi siitä, että hän tyrmäsi Ilkka Kosken, mutta sen jälkeen kuuluisuutta lisää ei ole tainnut tullakaan ainakaan sillä saralla. Eilen hän tietysti oli se suuri päivä, jolloin Joe Louis aloitti maailmanmestarina voittamalla James Braddockin ja tullessaan se ollessaan maailmanmestarina yhtäjaksoisesti melkein 12 vuotta, mutta siinä nyt ei tarvittu kyllä vihreää nurmea, vaan köysi neliö. Ja sitten tämä sen ajan Mike Tyson. Täällä kentällä on todellakin tummia upeita miehiä, ennen kaikkea afrikkalaiset ovat upeita urheilijoita, 180-sia lähes kaikki. Ja sitten hyökkäys vasemmalta, kun pallo menee pitkäksi ja samalta rajalta yli Gilardo Gomez ja pallo ulos. Ja hyvin reilusti urheilullisesti annetaan suoraan käsiin, eikä viskota palloa minne tahansa. Ja sitten rajaheitto, jonka heittää Tattuu, mutta pallo menee keskelle. Carlos Valderrama antaa keskelle Alvarezille. Alvarez, hyvin hidasta on kolumbialaisten hyökkäys, kun pallo jää keskellä. Tuomari puhaltaa poikki Makanaki. Tämän ottelun muuten puhaltavat Tulio Lanese Italiasta. Tulio Lanese al-Sharif etunimeltään Jamal Syyriasta on rajalla. Ja Berni Ulloa Morera Costa Ricasta. Berni Ulloa Morera Costa Ricasta, tuosta pienestä latinalaisen Amerikan, Keski-Amerikan valtiosta, jossa San Juanissa kuulma yötä päivää poltetaan tulia sen takia, että mä oon ensi kertaa mukana ja ensi kertaa lopputurnauksessa, ensi kertaa 16 mukana. Ja nyt on sitten 16 rajan sisällä melkein jo oman Bivike-kärkimies, joka tulee vasemmalta, mutta rajalta yli. Ja näin käy, että erittäin vahva Luis Carlo Perea työntää pallon. Hän on todellakin iso musta mies, anteeksi Alvarezan, siinä oli Leonel de Jesus. Jeesuksen kaimamies ja pallo tulee keskelle tuo Leonelle. Hänellä on hartioita kuin Vellu Ketolalla, joskin tämä kaveri on huomattavasti kyllä vaaleampi. Hänhän on täysiverinen neekeri tämä mies. Pallo menee sivurajalta yli ja heitto tulee Kamerunille. Kolumbialaiset ovat siis oman kaupunkinsa poikia. Maalivahti Higuita. Higuita pelaa Atletico Nacionalissa. Luis Fernando Herrera Atletico Nacionalissa, siinä samassa joukkueessa, samassa on myöskin Guillermo Gomez sekä Luis Perea. Andres Escobar tulee, ja hän onkin nykyisin muuten sveitsiläisessä Young Boys-yhtyeessä, todellakin Young Boys-joukkueessa. Ja sitten Leonel de Jesus Alvarez Atletico Nacionalissa, Fernando Redin Deportivo Calissa. Deportivo tarkoittaa urheilua, eikä esimerkiksi karkoitusta. Gabriel Gomez on taas Independiente Medellinistä. Tämä Medellin on vähän paha paikka siitä syystä, että siellä on niitä joukkueen ylläpitäjät ovat näitä kokaiinikauppiaita. Ei paljon naurata, mutta tietysti jos tähän nyt menee sitten, niin
menköön. Jostakin pahasta ainakin urheilu on parempi valittava. Fajardo, Luis Fajardo on Atletico Nacionalin, Carlos Valderrama Montpellierissä, kuten sanoin, Ranskassa. Ja Freddy Rincón, eli Fernando oikealta nimeltä Freddy Rincón, pelaa Amerikassa. Ja en ole kyllä aivan varma, mutta sanoisin, että tämä on nimenomaan Kolumbian Amerika, eikä esimerkiksi Rion sarjassa pelaava Amerika-joukkue. Niin tänään pelataan ottelua numerot 0-0 Kamerunin Kolumbian välillä. Kuuntelette suoraan lähetystä, kun 15 minuuttia on pelattu ensimmäistä pelijaksoa. Ja sitten pallo tulee Alvarezille. Alvarez ei ollut Alvarez tuo, vaan antaa Perea. Perea ja Alvarez ovat huomattavan samannäköisiä miehiä. Sotkin Carlos Valderrama. Nyt on kolumbialaisella hyökkäys. Takamies ei kuitenkaan saa palloa sillä 16 rajalla. Pitkä tummaihoinen leijona Afrikasta pukkaa pallon keskelle. Sitten pallo on Makanakiille ja pitkä juoksupallo. Mutta tuota palloa ei tavoita kukaan muu kuin maalivahti Ikita, joka heti heittää vasemmalle Gabriel Gomezille. Anteeksi, Gilardo Gomezille. Gilardo Gomez keskelle, jossa palloon koskettaa Freddy Rincón. Hän on myöskin pitkä, erittäin tumma kaveri ja samanaikaisesti peli poikki. Kolumbialaisten hiusmuotti on aivan oma luku sinänsä. Heillä on, miehet ovat samannäköisiä kuin Monte Criston Kreivissä esiintyvät sankarit tai kolme muskettisoturia. Heti vapari Valderrama antaa sen ja saman tien erittäin tarkasti pelaavat kamerunilaiset pallo on Analta takaisin ja ylös keskelle. Liian pitkä keskitys menee Escobarille. Escobar antaa keskelle ja keskellä on Alvarez. Alvarez pallo keskelle. Alvarezin työ on nimenomaan antaa ja jakaa palloja ylöspäin silloin kun Valderrama pelaa Fajardon ja Estradan kanssa ylempänä, mutta ilmeisesti Fajardo joutuu tulemaan alaspäin. Ja 21 vuotta on kulunut siitä täsmälleen, kun Pertti Pousi teki 17 metriä kolmiloikassa. Onneksi olkoon vaan, kova yleisurheilukausi jatkuu Suomessa. Täällä pelataan jalkapalloa niin, että seinät natisee, jos sellaisia olisi. Täällä Napolissa, Kummisetien suuressa kaupungissa, vapaapotku Kamerunille, jonka antaa Tattu. Ja 16 rajalla kaikki keltaiset kolumbialaiset pukkivat pallon pois. Viimeisenä Luis Herrera, oikea laitapuolustaja, raja. Vasemmalta rajaheitto ja jälleen tulevat Afrikan leijonat. Nyt tällä kertaa Kana Pivik, joka pelaa jostakin syystä vasemmalla. Viime ottelussa hän oli oikealla, mutta ei minulla ole mitään sitä vastaan. Heillä on 3-3-3 ja 1 edessä sellainen systeemi suurin piirtein. Ja taas nämä eteläamerikkalaiset pelaavat vanhan 4-2-4 muunnelmaa. Ja sitten 16 rajalla yritetään vähän auttaa tilannetta. Siinä oli ilmeinen virheentekijä Makanaki ja näin tulee Kolumbialle vapaa potku. Kaiken kaikkiaan maailmassahan on ollut eteläamerikkalaista juhlaa, jalkapalloa. Sieltä päin maailmaa, jota rakastan kyllä yli kaiken, koska siinä ei ole vielä saksalainen insinööritaito päässyt kovasti ruostuttamaan ihmisten omaa olemusta. Ja nämäkin miehet, monetkin kouluja käymättömiä, toiset jopa lukutaidottomia, pystyvät pärjäämään pelissä, joka on kaikille vapaa. Siitä syystä 7 tähtihetkeä kuuluu latinalaisen Amerikan jalkapalloon. Niitä on tasan 7, ei yhtään enempää eikä vähempää. Silloin kun kaikki ovat mukana, pientä pyörittelyä, erittäin nättiä peliä kaiken kaikkiaan, mutta eteenpäin viemään Andres Escobar kääntää oikealle. Luis Herrera. Herrera pyörittelee palloa antaa takaisin Andres Escobarille. Tällä olisi vasemmalla tilaa Gomezille, kyllä. Gabriel Gomez sitten keskelle ja pallon kulun katkaisee taas numero 14. Tattu vasemmalle ja nyt nousee hyökkäykseen sitten erittäin hyvin. Kaksi kamerunilaista siellä. Makanaki on ilmeisesti tämä piilokärki. Kun pallo tulee keskelle, Valderrama pääsee yksin puskemaan läpi. Liian pitkä eteen juoksupallo. Ja Kono hakee pallon. Antaa sitten 16 rajalla heti välittömästi pois. Ja omat miehet nousevat hyökkäykseen. Että Tattu sukunimi. Että hänen etunimensä antaa pallon taaksepäin. Pitkä potku ja perään. Thomas Nip antaa pallon.
Ja sitten pallo tulee jälleen keltapaitaisille kolumbialaisille. Numerot ovat 0-0 tässä ottelussa. Ja nyt ei sitten enää nikotella tasapelien eikä muittenkaan suhteen. Jos olette epätietoisia, mitä tapahtuu. Jos peli päättyy tasan 90 minuutin jälkeen, pelataan 2x15 minuuttia jatkoaika ja sen jälkeen rangaistuspotkukilpailu. Vuonna 1982 Saksan liittotasavallan ja Ranskan ottelussa. Nyt Valderrama pääsee antaa hyvän syötön ja mies kaadetaan 16 sisällä, mutta ei tule mitään. Kyllä tuo oli minusta lähinnä kyllä jo rankkarin paikka, mutta okei. Italialaistuomari katsoi, että ei onnistu ja edelleen jatkuu kolumbialaistilanne. Palloa tuo Alvarez oikealta. Hän saa kyllä kimppuunsa yhtä hyvin Onanaan, joka on vasemmalla. Ja sitten pallo menee rajalta yli ja siitä tulee maali. Ei, siitä tulee sittenkin kulmapotku. Tuo tilanne oli todellakin kova kaiken kaikkiaan. Eipä olisi millään uskonut, että tuomari jättää puhaltamatta selvän pilkun paikan. Niin minusta tuntui, mutta voihan olla, että olen väärässä siinä ja tuomarihan asiat ratkaisee. Mitäs näistä nikottelemaan? Sitten tulee oikealta hyökkäysalueelta katsoen kolumbialaisten potku sisään, eli kulmapotku Luis Herrera. Ja se oli langolo, calcio langolo, eli kulmapotku suomeksi sanottuna calcio jalka ja jalkapallo. Ja sitten pallo Kolumbian puolustusalueella 16 sisällä, kun tuomari puhaltaa pelin poikki siitä syystä, että siellä oli paitsio. Maalivahti Ancono, siinä oli ensimmäinen kolumbialaisten vaarallinen tilanne. Onhan Afrikan leijonilla, eli Kamerunilla ollut myöskin omaa. Mielestäni tuo Afrikan leijonat sopii hyvin, sillä nämä miehet ovat erittäin upeita raameiltaan ja jänteviä, kuten yleensä tummaihoiset ihmiset. Ja tietysti myöskin hyvin harjoitelleita, eivät ole ensi kertaa mukana. Kamerunin ensimmäisen maailmanmestaruuskisan häviönhän aiheutti Neuvostoliitto. Joskin Neuvostoliitto matkusti kotiin, mutta nämä miehet ovat vielä täällä. Jompikumpi näistäkin saa kyllä lähtöpassin, nyt auttaa vain voitto. Ja sitten tulee miehen hyökkäys ja oikealta tulee Estrada. Estrada kuitenkin ajetaan laitaan ja hyvin ajetaankin siinä. Eppelle ottaa hänet, mutta 16 rajan sisällä ja kauhea veto ja ohi. Siinä oli paikka, oli todellakin paikka Fajardolla, mutta piilokärki Fajardo epäonnistui melko tavalla saatuaan Estradalta syötön. Estradalta Fajardo pääsi jullittamaan, vaihtoi jalkaa oikealta vasemmalla, jullitti Thomas Ndipin ja näin pallo meni ohi. Vasemmalla hän veti melko tavalla, ei siinä ollut kuin puolisen metriä takakulmasta. Lähellä oli vaarallinen laukaus, mutta vaarallinen kenelle? Luis Alfonso Fajardo oli ampuja. Ja sitten peli jatkuu, Valderrama jättää keskelle. Onhan täällä toki muitakin miehiä ja Kolumbialta nousee Rincon, mies joka ratkaisi ottelussa tasapelin Saksan liittotasavaltaa vastaan. Kolumbialaiset pelaavat kyllä melkoissa hurmiossa, mutta ei voi sanoa, että Kamerun olisi huonompi. 0-0 vastaa kyllä tilanteita. Pallo menee Escobarille. Toinen keskuspuolustaja tai libero, halutaanko sanoa, sanoisin mieluummin vanhan tavan mukaan keskuspuolustaja, koska keskuspuolustajaksi nämä eteläamerikkalaiset kutsuvat itsekin. Pitkä pallo perään ja suoraan maalivahti Ankonolle. Viimeiset 2-3 minuuttia ovat olleet selvästi Kolumbian heiniä. Täällä on kannattajia kummastakin maasta melko vahvasti. En uskalla väittää edes, että afrikkalaisia olisi enemmän täällä, joskin kummankin maan lippuja on. Ja sitten lähtee jälleen Carlos Valderrama oikealle ja keskeltä katkaisee sitten Anjip ja pallo keskemmälle. Ja keskellä on Makanaki ja nyt lähtee Kamerunin hyökkäys. Kolme miestä linjassa, pistopallo tulee Bivikille, oman Bivikille, hän on oman Bivik. Ja sitten tuomari puhaltaa pelin poikki. Näistä kamerunilaisista kakkosmaalivahti Bell pelaa Bordeaux'ssa. Kentällä olevista miehistä pelaa ainakin MPT, entinen Rennin pelaaja. Sitten heidän ratkaisijansa Milla, jonka kai ristimänimi on Miller, jonkun lähetyssaarnaajan mukaan, mutta käyttää taiteilijanimeä Milla. Pelaa Saint-Pierreissä. Ambou pelaa Le Havrissa, Kana Bivik Metsissä, Makanaki Tulunissa, siellä Aulis Rytkösen seurassa ja oman Bivik Lavalissa. Joten kyllä nämä myöskin
ovat melko tavalla kansoittaneet Ranskan sarjat ja turha luulla, että ei afrikkalaisilta ja nimenomaan kamerunilaista löysyisi pelaajia. Väitän, että seuraavana kautena he tulevat suomalaisillekin tutuiksi seuratessa Italian liigaa. Varmasti heitä ostetaan tähän maailman rahakkaimpaan liigaan. Liiga on pitkä pallo perään, vähän englantilaistyyppinen taktiikka tuntuu olevan venäläisellä valmentajalla, joka aikanaan pelasi itse Samarkandissa tuolla Tarun hohtoisen kaupungin joukkueessa. Tosin Neuvostoliiton kakkosdivisioonassa neuvostoliittolaisvalmennus on purrut paremmin kuin omiin, ainakin tässä tapauksessa. Kolumbialaiset luottavat omaan mieheen, hän on Francisco Maturana. Maturana on entinen ammattipelaaja, joka 27-vuotiaana aloitti hyvin tärkeät opiskelut, nimittäin kallonporauksessa, ja hän on sitten kallonporarien ammattikunnan kermaa. Hän on hammaslääkäri ammatiltaan, vaikka taitaa kyllä nykyisin olla enempi päävalmentaja, vähempi hammaslääkäri, en tiedä pitääkö praktiikkaa, mutta voittehan katsoa Bogotan puhelinluettelosta. Ja sitten nousevat afrikkalaiset jälleen, tuomarille viheletään siitä syystä, että yksi eteläamerikkalainen kolumbialainen kaadettiin, Carlos Valderrama, keskellä menettää otteen kokonaan peliin. Hänessä on se erikoisuus, että hänellä on tuo värjätty pitkä pää, ja nyt tulee Higuita tosi pitkälle jälleen. Hän oli 25 metrin kohdalla ja ajaa päin, ja onneksi pallo menee hänelle onneksi rajalta ulos. Higuita, vanha hyökkääjä itse. Ja sitten hän pitää valtavaa meteliä. Ja mies on kyllä sen näköinen, että mielestäni hän sopisi Dumaan kuvaukseen suurin piirtein Portoosta. Tai jotain siihen tyyliin. Sitten hän nilkuttelee sieltä, että kyllä nyt tulee kohta kiire paikka, kun rajaheitto heitetään. Tatuu aikailee, heittää sitten kyllä tosin lähelle Ambuulle. Ambu antaa Tatuulle jälleen ulos. Ja Guillermo Gomez näyttää, että ei tänne 16 rajan sisällä. Nyt on paikka, mutta huono pukkaus ja pallo Higuitalle, joka heti vetää pallon kentälle. Carlos Valderraman pää tavoitellen kärkeä, joka olisi ollut Estrada. Estrada ei kuitenkaan saa. Ja hänen silmissään kaatuessa näkyy vain Estrelitas, eli pikku tähtösiä. Pallo 16 rajalle. Kamerunin takalukko antaa pallon keskelle. Ja tämän jälkeen miehiä kaatuu pari kappaletta, mutta afrikkalaishyökkäys jatkuu kovin ovelasti, yritetäänkin. Ja siinä on Emmanuel Mabang. Mabang on nyt mennyt kärkeen pelaamaan. Hän pelaa toista kärkeä. He vaihtavat koko ajan paikkaa, joten tässä tulee kyllä minullekin kiire paikka vaihtaa näiden paikanvaihtoja. He ovat italialaisilta ehkä oppineet, tai en minä tiedä kyllä kai. Neuvostoliittolaisvalmentaja tietää, mitä tekee, jos nämä joka paikkaa pystyvät pelaamaan. Numerot 0-0 tässä ottelussa. Ottelu on pelattu 26 minuuttia ja puoli vielä päälle. Ja nyt alkaa afrikkalaishyökkäys, linjapuolustus, joka ei kuitenkaan pidä, kun oman bivikantaa syötön, mutta tällä kertaa virhe. Ja Luis Herrera antaa syötön Carlos Valderramalla, joka potkaisee suoraan vastustajalle, joka tässä tapauksessa on Mabang, joka ampuu taas liian pitkän keskityspallon. Se menee René Higuitalle, ja kansa on sitä mieltä, että muutakin kuin keskikentällä voisi pelata. Suhteellisen hidasvauhtista ottelua tällaistähän on silloin, kun eteläamerikkalaiset pelaavat. Keskellä tuodaan vanhaa 4-2-4 systeemiä ja tuodaan juuri sen näköisesti, kuten aina ennenkin, hitaasti ja valmistellaan. Tämä on jotakuinkin samanlaista peliä kuin 60-luvun alussa brasilialaisten peli. Sanoisin, ei vanhat konstit mitään huonoja ole. Irlanti pelaa vanhalla systeemillä eikä suinkaan huonosti. Ja sitten pallo jälleen rajalla, ja nyt Kolumbian heitto, Guillermo Gomez antaa vasemmalle tai taaksepäin Escobar, Escobar takaisin, Perea ampuu pitkän potkun ja tavoitellen sillä vasemmalla mennyttä kärkimies Carlos Enrique Estrada. Estrada kuitenkin menettää pallon pois. Numerot ovat edelleen tässä ottelussa 0-0, ja valitettavasti kummatkin joukkueet hakevat kyllä ilmeisesti jatkopaikkaa nyt jollain rangaistuspotkukilpailulla, ellei tästä mitään varmaa paikkaa tule. Puolustusvirheitä ei haluta tehdä. Paitsi jo ansaa rakentaa Kolumbia, kun pallo tulee keskialueelle, pallo oman bivike menettää kuitenkin pallon, kova kamppailupallo, jonka Gomez, Gabriel Gomez vie antaakseen syötön, saadakseen takaisin, antaa keskikentälle. Ja keskikentällä sitten tulee Alvarez, pitkä tukka antaa oikealle, ja siellä vetää Herrera mahanalus jalkoja täynnä. Saa vastaansa Ebellen, Herrera Ebelle 16 rajalla vasemmalla, keskityspallo nyt oli paha takamiehelle, mutta Estrada oli taas huonossa paikassa, hakee kyllä pallon. Estrada pitää palloa, kikkailee, sortuu itsekin, saa kaksi kertaa suurimman miehen
ja menettääkin pallon sitten Tatuulle. Tatuu potkaisee pitkälle, jossa keskirajalla ei ole ketään, paitsi että rajalta ulos ja Kolumbian heitto. Ja sitten heittää jälleen keskellä Gomez. Gomez heittää palloa rajalta tietysti keskelle pallo, jossa puolestaan Alvarez. Alvarez antaa syötön ja ai kun tekisi mieli tässä vaiheessa vetää vaikka. Jaa, en tiedä mitä pitäisi tehdä, vaikka pienet lirutukset tähän väliin. Nämä lirutukset menevät kuin Arti Schoen klarinetista, joka tänään täyttää 80 vuotta. Mutta se ei paljon tätä hommaa kyllä auta, koska Makana kiiottaa pallon. Ilmeisesti kentällä on muuten äärettömän kuuma. Osa kentästä on jo varjon peitossa, mutta tämä on melko kova. Valderrama kaatuu, hänet kaadetaan. No ei siinä mitään, Onanaa pistää miehen nurin ja Carlos Valderrama. Hän on ilmeisesti tuon kampauksena tehnyt siten, että tunkenut pari sormeaan pistorasiaan. Ja kun tietää, että Oomi kertaa käämiä pimeänä, koko lääni on sähkömiehen motto, niin silloin Valderraamallakin on suurin piirtein tukka tuon näköisessä kunnossa. Afrikkalaishyökkäys, oman Bivik tulee hienosti kahden miehen ohi. Sinne meni Gomezit ja keskelle ja sitten yli vetää Makanaki. Yli. Siinä paikassa kun on 5 metriä maaliin. Mutta Ikita toki olisi ollut mukana. Rajamies oli mukana, mutta hienosti meni oman Bivik. Erittäin hienosti. Ja peliä on nyt pelattu 39, kun tulee potku sisään. Ensimmäinen suuri hetki, hän oli 1930, silloin oli 4 eurooppalaista joukkuetta vain mukana ja laivalla kuljettiin, eikä lentämällä Etelä-Amerikkaan. Uruguaysta voi sanoa vain, kuten heidän omat miehensä ovat kirjoittaneet esitteeseen. José Nasazzi, el más grande capitán de la historia, eli historian suurin tai suuriarvoisin kapteeni. Joukkueensa kapteeni. Ja peli lähtee käyntiin. Se oli ensimmäinen suuri hetki eteläamerikkalaisessa jalkapallossa. Ja keskellä sitten antaa valtavan kokoinen Perea. Jo uskoisin, että hänellä on elopainoakin reilut 90 kiloa, eikä yhtään siitä liikaa. Hän on erittäin harteva mies, yön musta. Ja toinen tulee vastaan, Perea pukkaa, pistää jaloista pallon pois ja pallo tulee Ikiitalle uudestaan ja rajalta yli. Seuraavan kerran juhlittiin sitten eteläamerikkalaisissa merkeissä edelleen Uruguay 1950, jolloin Gigia, joka teki niin kuin sanotaan el gol del Maracanazo, eli Maracanazon Maracaná-stadionin mukaisesti tehty maali, joka ratkaisi tasatuloksen ja voiton ja maailmanmestaruuden Uruguaylle. Kuppi jaettiin niin pimennossa, ettei sitä edes osa porukasta huomannutkaan, mutta Uruguay oli silloin kaksinkertainen maailmanmestari ja onhan sillä mahdollisuudet vieläkin jatkossa nyt Italiaa vastaan. Keskikenttäpeliä Kamerun-Kolumbia-ottelussa, kun kaksi tähtihetkeä latinalaisen Amerikan jalkapallosta on sanottu, mutta sen sijaan afrikkalaisen jalkapallon hetket ovat tulematta. Muistamme tietysti Algerian, joka Gijonissa Espanjassa kaatui taktiikkaan Itävalta-Saksa-akselille. Mutta Makanaki on sitä mieltä, että afrikkalaiset tulevat vielä oikealle ja se täytyy eikä olekaan kuin Kanabivike ja pallo rajalta yli. Ja tuota protestoi sitten pikkuisen laitapuolustaja Gilardo Gomez, mutta rajaheitto on nyt miehellä, että Tatuu. Tatuu on heittäjä, hän kirjoittaa Tatauv nimensä, mutta ääntää sen Tatuu. Että Tatuu pallon kanssa ja Gomez seisoo näin hänen nenän edessä ja rajamies eli tuomari tietysti myöskin arvoltaan ja sitten se tulee päätuomari ja näyttää, että herra Gomez sopii tulla pois ja pitkä heitto 16 sisään pääpeliä, jossa kolumbialaiset pelaavat pallon keskelle Carlos Alberto Valderrama ja pallo keskelle ja hänenkin syöttönsä menee suoraan Ebellelle pistää keskelle ja sitten Gilarmo Gomez. Gilarmo Gomez taas harhasyöttö keskellä uudestaan, harhasyöttö toisensa jälkeen, hyvin tarkkaa peliä, mutta harhasyöttöä ei tarvitsisi, Emil Ambu
Mbuu antaa syötön vasemmalle, Bell ja pistopallo, ja nyt tulee sitten Perealle, joka antaa taas maalivahti Kikitalle, joka näyttää, että antaapa mennä. Nyt oli pientä eloa tässä. Perea ei ole siis Pereira, joka hänkin on joukkueessa, mutta ei nyt pelaa. Perea on vasemmanpuoleinen libero, toinen on sitten, tai oikeanpuoleinen libero, vasemmanpuoleinen Andres Escobar. Ja sitten hyökkäys, jossa tulee nyt vaarallinen Freddy Rincón. Rincón pallon kanssa menettää ja sitten seistää Valderraman jalan kautta oikealle, jossa nyt on Carlos Enrique Estrada. Estrada antaa keskityspallon 16 sisälle, korkeammalle nousee Tattoo, joka pukkaa korkealle. Nimenomaan Kamerunin joukkueessa on tuollaisia vahvasti yli 180-kymppisiä väkeviä pelaajia, jotka nousevat myöskin palloissa korkealle puolustuksen palloissa. Tämä on vähän sama kuin koripallossa, että levyritten koko homman tekevät, niin myöskin tässä 16 rajalla jalkapallossa pääpeli on hyvin tärkeä, kuten tiedämme, englantilaiset ovat tämän ilmasotaherruuden kunkkuja vielä ainakin toistaiseksi. Kolumbian puolelta oikealta vasemmalle pelin kääntö, ja nyt nostaa palloa ylös Guillermo Gómez. Gilardo Gómez antaa keskelle, jälleen Carlos Valderrama, hänen syöttönsä keskelle ylös, seinäsyöttö Estradan kautta, Estrada antaa takaisin Alvarezille, Alvarez oikea laitapuolusta, Herrera pitkä potku perään ja ulos. Seuraavan kerran tähtihetkiä Latinalaisessa Amerikassa oli Brasilia 58, esiteltiin keskuspuolustaja ja hänen nimensä oli Bellini, seura Vasco da Gama. Ja silloin oli La Primera Vez Copa Verde Amarilla, eli ensimmäistä kertaa esiteltiin myöskin uusi palkinto, nimittäin vihreän keltainen, joka sekin on sitten jo sulatettu ja varastettu, niin sitä tässä maailmassa käy. Sitten pallo tulee keskelle, yleisö alkaa pitää kovaa meteliä kummallakin puolella. Keskialueella nyt lähtee Kolumbian hyökkäys. Keskialueen yli ja Valderrama pistopallo eteen, jälleen oikealla. Sitten taaksepäin pelaten Gómez. Tämä on Gabriel Gómez takaisin hyvällä onnellakin. Fajardo kerran jo päässyt ampumaan sitten keskelle 16 rajalle. Ja sitten kaikki heiluttelevat käsiään paitsi maalivahti Angono. Levittää käsiään ja täytyy sanoa, että tosiaan miehellä on kuin selkälokin siivet. Fajardo kaatuu ja nyt hän näyttää sitten tätä parasta kolmannen luokan teatteria. Tuolla Kolumbiassahan katsotaan elokuvia, kuten monet paikalla käyneet tietävätkin. Avotaivaan alla. Se heijastetaan yleensä jonkun takapihan seinään ja näin sitten on elävät kuvat. 20 metriä matkaa maaliin aivan rangaistuspilkun kohdalta, mutta siis 20 metrin kohdalla vapari on Kolumbialla. Tosi vaarallinen tilanne, jos nyt afrikkalaisten muuri pitää ja miehet vetävät siihen sellaisen leijonahäkin, että ei paremmasta väliä. Kuka ampuu? Estrada näyttää siltä. Keskellä menee Fajardo, koskettaa ja sitten laukaus suoraan muuriin. Takamies ampuu, hän on Gómez ja sitten uusi laukaus, joka tulee maalivahti Anconolle. Ja Kono odottaa pallo sylissä, että kuuluuko tarpeeksi meteliä. Hän on kuin sirkustaiteilija, joka odottaa, että nyt kun tehtiin tämä temppu. Kyllä se oli Estrada, joka ampui. Ja sitten heti jatkossa latasi Gabriel Gómez. Pallo tulee kuitenkin Kamerunin hyökkäyksestä. Vaarallinen oli tilanne, mutta 37 minuuttia pelattu. Peli on vaarallisesti kyllä 0-0. Ja kohta täytyy panna tässä jo toinen kello. Olen aivan varma, että tuomarihan saa antaa mitä tahansa ylimääräistä aikaa. Siinä ei ole kenelläkään mitään naputtamista koko asiassa. Ja sitten pallo keskialueelle, jossa nousee Rincón. Freddy Rincón keskelle ja pallo pitkäksi. Muuten sellainen tilanne, että luullaan, että tummaihoiset, siis jos ihminen on neekeri tai intiaani, he ei kärsisi niin paljon kuumasta, he eivät pidä paikkaansa. Siitä on esimerkkinä, kun Joe Maxim, valkoihoinen, ja Sugar Ray Robinson ottelivat raskaan keskisarjan maailmanmestaruudesta. Robinsonista olisi tullut mestari, hän olisi voittanut mestari Maximin, mutta hän uupui 13. erässä nimenomaan helteen takia New Yorkissa. Ja hän meni poikki, joutui luovuttamaan pallilla istuen ottelunsa valkoihoiselle. Tällä siis ihon värillä ei ole, sanotaanko, janonsietokykyyn tai kuumuuskestävyyteen mitään merkitystä.
Ja sitten tekee täyden voltin Estrada upeasti kyllä kaikin puolin. Hänet pisti taas Kamerunin vitonen Eppelle nurin. Carlos Valderrama asettelee 25 metriä maaliin. On nyt matkaa tällä vapaarilla 38,5 minuuttia pelattu. Kukas on nyt laukaisija? Tulee uusi mies. Ei ole enää Estrada, vaan nyt ammutaan oikealta tämä laukaus. Ja sitten takamies ampuu ja suoraan päin muuria ja sieltä yli. Ei mitään, kyllä menee. Ja maalivahti Nkono, joka yritti ottaa palloa, ei sitä kuitenkaan saanut. Laukaus oli kyllä kaikin puolin hyvä, mutta päin muuria afrikkalaiset ovat saaneet Kamerunin miehet siis hyvin kiinni kaikki ylimääräiset reijät. Ja Nkono oli jo sankari Espanjassa, miksei hän voisi olla myöskin täällä. Kulmapotku tulee ja tämän kulmapotkun antaa oikealta Herrera, antaa sen hyvin kierteisenä maalivahdin alueelle, pukkaus ja pallo yli maalin. Kolmas suuri hetki oli Brasilian neljäs suuri hetki eteläamerikkalaisessa jalkapallossa, kun Garrincha oli Chilen kunkku, niin kuin siellä sanottiin. Hänet valittiin kantamaan tätä palkintoa, joka edellisen kerran oli edellisissä kisoissa Pelinillä. Silloinhan Tšekkoslovakia oli loppuottelun vastustajana, sen ehkä muistanettekin. Ja sitten tulivatkin vuodet, jossa saatiin odottaa Brasiliaa kolmannen kerran 70, ja silloin oli suuri hetki, kun Edson Arantes do Nascimento piti palkintoa. Eli kyseessä oli Pelé, ja he katkaisivat tämän palkinnon tuosta kerrasta poikki. Argentiinalla on nyt kaksi kiinnitystä. Ensin oli kapteeni nimi 78, Pasarella kotikisoissa, ja sitten Maradona luonnollisesti. Ne ovat ne 7 tähtihetkeä, mitkä latinalaisen Amerikan jalkapallossa ovat kolmen maan osalle tulleet. Uruguayhan on erittäin pieni maa, sillä on vain hieman alle 3 miljoonaa asukasta, noin 2,850,000. Ja niin lähtee Kolumbia hyökkäykseen ottelussa, jossa alkaa ensimmäinen pelijakso kallistua aika tavalla 40-45. Ei siis mitään merkittävää. Ainoa on, että maalivahti Nkono on torjunut yhden kerran loistavasti. Rincon kääntää keskellä pienelle Estradalle, Estrada keskialueella. Ja menettääköhän kanaa Bivikille. Ei pysty antamaan keskelle syötön. Siinä on piilokärki Fajardo, mutta hänkin menettää laitapuolustaja yllättävän korkealle noussut Guillermo Gomez. Ja nyt 16 sisällä Rincon vasemmalla vetää oikea hehtaari potku 3 metriä yli maalin ja pitkälle. Mutta yleisö on tietysti äärettömän innoissaan. Tänään kuulette 2 ottelua. Tämä on siis toinen niistä ja tässä ovat vastakkain miehet, joissa voisi sanoa, että kokemustakin piisaa näillä miehillä, sillä kyllähän esimerkiksi Kolumbian miehistä muutama on jo pelannut liki 30 maaottelua. Arnaldo Igarran, joka pelaa Bogota Miljonääreissä, on pelannut 45 maaottelua, mutta ei sopinut tähän kekkeriin mukaan. Maalivahti Ikiitta pelaa 33. maaottelunsa. Sitten toinen libero, Luis Carlos Perea. Ja 81 peliminuuttia. Ja peliä on jäljellä 9 minuuttia. Jaa, tässä tämä tenkkapoo sitten tulee, jos ottelu päättyy tasan. Maalin puolikastakaan ei ole näkynyt, paitsi yksi kolumbialainen laukaus ristikkoihin. Mutta se mikä tulee ulos, se myöskin jää palotaululle näkymättä. Täällähän sellaista ei ole. Myöskään pelikello ei ole koskaan näkyvissä enää nykyisin näissä otteluissa. Samanaikaisesti katson, että täällä on kaiken maailman muita lippuja tietysti Kolumbiasta ja yhtä hyvin myöskin Kamerunista, Englannista ja pari Norjan lippua sekä huomattava määrä turkkilaisia, mutta Suomen lippuja ei näy missään. Sen sijaan Kamerunin pistopallo hyökkäys ja hyvin tulee Igarran. Hän on nopea poika, mutta menetti kyllä pallonsa hyvin kiitettävällä tavalla, kun vastustajana oli Onana, joka otti häneltä pallon pois. Carlos Valderrama, pitkä pallo 16 sisään ja Tatu potkaisee vähän hätää potkun kohti keskikenttää sieltä rajalta ulos.
rajaheitto. Kolumbia on lähtenyt nyt painamaan oikein tosissaan. Tuntuu siltä, että Afrikan miehiltä puhti olisi poissa, mutta en jaksa oikein siihenkään uskoa. Oman Bivik ja Milla ovat olleet täysin työttömänä. Jos Milla saa pallon, hän on varmasti vaarallinen. Omamme Bivik sai pallon Carlos Valderramalle. Sitten pallo, joka menettää, siinä on vähän eri paria miehet. Herrada uudestaan. Luis Herrada antaa syötön ja suoraan päin toista mustaa miestä, jolla on vähän toisen väriset varusteet vaan keskelle. John Kemp antaa Rinconille. Yhtä huono oli kamerunilaisen syöttäjä sitten rajalta yli. Herrera menettää pallon. Rajaheitto, jonka antaa John Kemp, vaikkei se hänelle kuulu. Pallo menee keskelle. Milla vastaan Alvarez. Milla antaa oikealle. Oman Bivik tuo palloa ja jättää oikealle. Ja nyt on hyvä pistopallo Bivikille, mutta sitten tulee Perea, pitkä tumma musta neekeri, joka puskee pallon keskialueelle Valderramalle. Mielestäni Perea on pelannut loistavasti Valderrama oikealle. Nyt on hyökkäys Igarran, mutta Igarran pääsee ohi. Pääseekö, antaa keskityspallo? Nyt on, mutta maali vaati Amkono ja hänen valtavat pitkät kätensä leikkaavat pallon, kuolettavat ja heittävät heti peliin. Ampou antaa pallon ja vasemmalta hyökkäys, mutta sitten pallo tulee taas puolestaan Ikiittaa kohti. Ikiittaa antaa kahdelle keskuspuolustajalleen. Escobar vasemmalla, oikealla Perea. Escobar antaa keskikentälle. Koko Kolumbian joukkue hyökkää. Peliä ei ole kovin paljon jäljellä. Tuohon tulee nyt 84 minuuttia. Peliä on jäljellä 6 minuuttia. En usko, että tuomari juuri on antanut lisäaikaa. Ja sitten hän puhaltaa pelin poikki. 2 kolumbialaista on yhden pienen onnettoman kimpussa. Mbou, no voi tietysti näin sanoa. Ja sitten tulee Ebbeleen laukaus 16 sisälle. Ja nyt pääsee vastapalloon vetämään, mutta kovin kehnosti ampuu tuosta Kamerunin mies, jonka vastaavasti Ikiitta ottaa vastaan. Hän oli Mabong, joka on siirtynyt hyökkäykseen, vaikka alun pitäen hänen piti kyllä olla tuossa keskikentällä. No ei siinä mitään hätää olla, jokainen saa hyökätä, pallo tulee Ebbele saa keskikentälle, jossa on sitten numero 2 Kanabivik taas ylös, mutta tuo epäonnistuu ja vastaavasti taas Luis Herrera laitapuolustaja onnistuu ja sitten tulee hidas syöttö Estradalle. Estrada kikkailee 16 sisällä, leikkii vähän aikaa, yrittää saada Bernardo Redinille, Redin puolestaan Igarranille, mutta kolumbialaiset hidastelevat niin, että menettävät pallon 16 rajalla. Maalivahti Mkonolle. Harmiteltavan hidasta peliä, aivan vanhanaikaista. Suorastaan paitsi keskikentän rakennemuutoksella on tahti aivan sama kuin 60-luvulla latinalaisen Amerikan jalkapallossa, mutta toisaalta täytyy muistaa. Ketä tietää, mitä me eurooppalaiset ajattelemme heistä, mutta tietysti se on heille hauskaa. Jalkapallo on köyhän maan, niin kai se on, että se on ainoa huvitus. Ja pallo Herreralle. Ja sieltä sitten uudelleen Escobar, pitkä pallo perään ja maalin edessä 16 rajalla. Mnipe pistää pallon keskialueelle, jälleen Kamerunin miehet. Ja Oman Bivik antaa syötön oikealle. Niinpä niin, täytyy sanoa, että jalkapallo ja mielikuvitus ne ovat. Köyhän ainut huvitus Bogotassa ja vähän muuallakin ehkä Kolumbiassa, jossa toivottavasti sen sijaan tämä huumehomma loppuu. Tuomari puhaltaa pelin poikki. Ja näyttää jälleen afrikkalaispelaajalle Kamerunin miehelle, että nyt otetaan rauhallisesti. Jokainen Kamerunin mies hymyilee aurinkoisesti. He tietävät voittavansa ottelun. Ja tässä ottelussa on vielä 9,5 minuuttia jäljellä peliaikaa. Sen verran te joudutte kestämään jalkapalloa, jotka ette ehkä siitä pidä. Kamerun 2, Kolumbia 0. Se on tällä hetkellä Carlos Valderrama joutuu lähtemään joko Kolumbiaan tai sitten hän joutuu lähtemään Montpellieren. Siirtolistathan ovat yhtä suuren innostuksen kohteena kuin pelit täällä. Kyllä Kolumbialla on yritystä, mutta ei auta mikään. Sumppu puolustus, Catenaccio, kyllä se Afrikkaankin on mennyt. John Kepe antaa keskellä. Milla ampunut 2 maalia, ampunut 4 maalia. Hän on maalintekijätilaston kärjessä. 2-4 maalin miestä Michel Espanjalta ja Milla
Kamerun ovat neljän maalin miehiä. Ja sitten uudestaan Estrada. Estrada vie Estradille palloa, mutta ei pääse ampumaan 16 sisällä. Jälleen syöttö. Ambu antaa syötön sitten Rincon. Rinconilta jalat alta. Aikamoinen taklaus. Rincon saa siitä vaparin ja se oli kyllä aivan oikein. Kovat ovat Kamerunin miesten otteet. Täytyy sanoa, että tässä kyllä ei luun murskajaisista paljon ole väliä. Ja maali vaatii. Mkono osoittelee suurella kädellään, että tästä pojat mennään. Kolumbialaisten peli, jossa pelataan 4-3-3 systeemillä, on kärsinyt tappion afrikkalaisten 3-3-3-1 systeemi, tai oikeastaan se on 1-3-3-3-1 systeemille. Ja näin ovat numerot 2-0, mutta kiitos René Iguitan. Hän voi onnitella itseään toisesta maalista, on hyvin vaikea lähteä maalivahti. Mkono näyttää, että antaa nyt Estradan vetää oikean käden yliolaa. Heitolla hän heittää valtavan heiton oikealle, itse oikeastaan voimaa tarkoittamatta. Jatkopallo, John Kempe ei saa palloa, pientä taistelua pallosta. Kamerunin miehet eivät nouse ylös korkealle. Milla ihmettelee, miksi hän ei ole avauskokoonpanossa. Ehkä hän on juuri tuollainen ottelun ratkaisijaksi tarkoitettu tasaisissa otteluissa. Milla on ratkaissut edellisen ottelun, jota en nähnyt, ja ensimmäisessä ottelussa häntä ei tarvittu edes kentälle. Siellä tehtiin täyttä talkkunaa täällä samalla paikalla, kun aloitettiin Kamerunin ottelulla. Enkä tiennytkään, kuinka tärkeä maa tämä Kamerun on, mutta näin tätä sitten maailmassa oppii, joten kartat esiin vaan ja ihmetelkää sieltä Guinean lahdelta ja Nigerian nurkilta, että mikä maa on tämä Kamerun. Varmasti ollut aikanaan suuresti myöskin Belgian ja Belgian Kongon ja Kongojen vaikutuksen alaisena, mutta nyt on jäänyt enää ranskan kieli. Mkono. Ja Kono ei pidä mitään kiirettä. Nyt Aliolan heitolla hän pistää kuin keilaaja. Tosin kyllä Leo Hilokoskesta eroaa sillä, että heittää oikealla kädellä. Ja sitten pallo Kamerunin oikeaoppisessa hyökkäyksessä. Jälleen kuoletus John Kep, mutta nyt ei tee Iguita mitään virhettä. Pallo keskialueelle. Ja Afrikan leijonat taistelevat. Oman Bivike erittäin vaarallinen hyökkää keskellä. Ei tee paljon töitä. Pelaa samantyylisesti kuin Gert Müller aikanaan. Pallo tulee keskelle ja sitten kanarialinnut Kolumbiasta lähtevät vielä lentoon vasemmalla. Nyt on paikka, ei kun keskityspallo. Ei osaa ampua Gilardo Gomez ja sitten pallo menee rajalta yli. Nyt on Escobarillakin jo kiire ja Kamerunin juhlat alkavat kohta. Värit ovat vihreä, punainen, keltainen ja siinä keskellä sitten vielä tähti. 6 minuuttia ei täyttä sitäkään, on peliaikaa jäljellä. Pallo tulee keskelle. Leonel de Jesus Alvarez nousee hyökkäämään. Etelä-amerikkalaisten ehdoton seisova peli, vanhanaikainen pelityyli, aiheuttaa heille tänään tappion ja maalivahdin yksi täydellinen misti. Emme näe enää Kolumbiaa täällä. He joutuvat keräämään jälleen uuden kierroksen. Latinalaisesta Amerikastahan tulee 5 joukkuetta. 4 varsinaisesti maailmanmestaruuskisoihin 24, joka ei ole niin hirvittävän paljon, mutta pidän latinalaisen Amerikan jalkapallosta vain ja yksinomaan sen takia, että siinä on mielikuvitusta ja vähemmän sitten, niin kuin sanoin, saksalaista insinööritaitoa, vaikkei minulla mitään sitä vastaan ole, että saksalaiset jauhavat läpi, jauhavat varmasti loppuotteluun asti. Hollanti tulee olemaan heille pahin vastuste, jos siitä kevyesti selviävät, niin hyvä on, elleivät, niin sitten menevät unelmat, mutta se joukkue, joka sen ottelun voittaa, on myös loppuottelussa. Näin tulee Kolumbian hyökkäys. 2 vahvaa. Perea antaa syötön Valderraamalle. Valderraama keskikentän rakentajana on liian hidas, mutta sen sijaan hyvin pallovarma saa syötön. Hänellä on hyvin erikoinen tapa juosta. Sitten hän juoksee 16 sisällä, antaa syötön ja sitten yksi kavennusmaali. Sieltä se löytyy loistavasti ja koko ajan pallo. Bivikillä, mitä tuomari näyttää, melkein käsi rysy, hyväksyykö hän maalin. Kolumbialaiset haluavat viedä pallon keskelle, sen sijaan pallo oli kanan Bivikin käsissä ja Redin on maalintekijänä. Redin maalintekijänä saa Valderraamalle, siinä mennään keep and go -systeemillä ja Valderraamalla aivan loistavasti hän antaa Redinille liian myöhään. 2-1 ja 26. peli, minuutti 3,5 on peliä käyty. Ready
Redin kavennusmaalin tekijänä, mutta se ei enää valitettavasti riitä 26. peliminuuttia 2-1. Maalin tekijöitä kaksi, Milla 16 ja 19 peliminuutti ja sitten 26. peliminuutti jatkoajalta kavennusmaali numerot 2-1, Kamerun 2, Kolumbia 1. Maali on syntynyt 5. ja 8. peliminuutti, sanoinko nyt sitten oikein näillä lisäajoilla. Eli tällä 8 ja 8, 16, mikähän tuo nyt oli sitten 16 ja 19 minun mielestäni, tulivat nämä maalit. Ja sitten pallo keskelle, kyllä paljon yritetään vielä, paljon pitää yrittää, ei ehdi. Ja nyt ovat kolumbialaiset niin hermostuneita, ettei ole mitään tolkua. Ja sitten afrikkalaiset käyvät keskustelemassa. Ja siinä on niin pitkä keskustelu, että tuomari pudottaa keltaisen lappunsakin. Ja hän antaa sen numerolle 3, Jules Onana. Onana saa varoituksen tässä otteluvaiheessa, jolla nyt ei ole muuta kuin jatkoa varten merkitystä, että kahdella varoituksella yhdeksi otteluksi katsomoon. Caldos Valderrama on kuin Riikin kukko, antaa syötön heti vaparista ja nyt on kolumbialaisten hyökkäys. Viimeiset hyökkäykset, minkälaiset ne ovat, viimeiset kiusaukset, tämähän on kuin operaa parhaimmillaan. Luis Herrera vie, palloa eipä silti. Täällä ei niin kuin Galjarissa oli Verdin Aidan esitys samana iltana kuin jalkapalloa hyvin rohkeasti ja ainakin minä kävin katsomassa kulissa ja oli niin komeat Verdin kulissit Egyptistä kaikkineen pyramideineen ja kaiken näköisine koirineen ja kova laukaus nyt ampuu oikealta Alvarez huonon laukauksen, jossa hänellä olisi ollut toki mahdollisuuksia. Niinpä niin, samanaikaisesti Roomassa Aida menee myöskin, joten kyllä tämä kulttuurielämä ei tästä yhtään herpaannu. Sen sijaan yleisö on aika pahalla päällä yleisesti ottaen Italiassa näistä jalkapalloista, ettei turisteja ole tullut tarpeeksi. Ja Italiassa, ainakin Etelä-Italiassa on ollut niin hyvät säät, että kannattaa nyt katsoa vaikka yksi jalkapallo ja pitää lomansa täällä. Tämähän on, kuten tiedetään, maailman lomakkain maa, eli täällä matkustetaan paljon enemmän ihmisiä, liikkuu turisteina Italiassa kuin esimerkiksi Espanjassa, vaikka suomalaiset taitavat kyllä tasaisesti mennä kumpaankin maahan. Numerot ovat 2-1, Kamerun 2, Kolumbia 1 ja peli alkaa olla enemmän kuin loppupuolellaan. Nyt voi René Higuita olla se mies, josta tehdään kyllä talkkunaa tämän jälkeen. Ja neuvostoliittolaisvalmentaja ei kestä pallilla eikä palleillaan, vaan nousee ylös ja nostelee sormeaan ikään kuin antaen varoitusta. Tässä on vähän samanlainen tunne yhden tuomarismiehen Suomesta, joka juuri vietti 120-vuotispäiviä Linnanmäelle, joka aina nostaa sormen pystyyn ja sanoo break box. Mutta tilanne on sellainen, että maalivahti Nkono pitää palloa ja hänellä ei ole todellakaan kiire tässä tilanteessa. Ottaa pallon, asettaa ja vetää hirveän oikean jalan rinnalla laaka potkun, joka tavoittelee sitten oman pivikkiä. Pallo takaisin, mitäs minun kelloni näyttää. Näyttää sitä, että puoli minuuttia peliaikaa jäljellä ja nyt tulee Luis Herreralle kääntöpallo. Luis Herrera antaa keskelle, vie palloa, syöttää eteenpäin Rincón. Rincón uudelleen, tämä erittäin voimakas laukaisija pelaa ja menettää pallon. Ja vihreäpunaiset Kamerunin miehet tulevat, Kanabivik syöttö ja pitkä potku perään jälleen Bonventure Bonkepiltä. Ja Bonkepe laukaisi aivan oikein roikkupallon jälleen, René Higuita oli pitkällä ja nyt on Higuitalla kiire, pallo oikealle puolustajalle Perealle, tai hän ei ole puolustaja, vaan hän on libero tai keskuspuolustaja. Vasemmalla Escobar, pitkä potku perään, mutta tähän loppui tämä peli. Puhallus lopetti sen. Peli on päättynyt Kamerunin voittoon tässä ottelussa. 2-1 jatkoajalla. Kaikki maalit tehtiin jatkoajalla. Ja ensimmäisen ja toisen maalin teki Albert Roger, taiteilija nimeltään Milla, sukunimeltään Miller, ja kavennusmaalin 2-0 tilanteen jälkeen teki sitten 4 minuuttia ennen loppua Bernardo Redin. Ja näin seuraavalle kierrokselle menee ottelun Englanti Belgia ottelun voittajaa vastaan, Afrikan maana Kamerun, joka ensimmäisenä on ottanut paikkansa 8 parhaan joukossa ja sen pelipaikka on edelleen Napoli ja se pelaa 1.7.
Tänä iltana tällä kanavalla 22.15 kuulette jälleen jalkapalloa. Olikohan tuo aika nyt aivan oikea? No, kuuluttaja korjaa, ellei näin ole. Kamerun jatkoon voitettuaan Kolumbian jatkoajalla 2-1 Napolista. Kuulemiin.